Päivää. Päivää. No niin, kuka sinä olet? Hannu Helste. Anteeksi? Hannu Helste. Joo. Ja mitä sinä teet tässä paikassa kaupatolilla tällä viikolla? Minä myyn silakkaa. Niin, silakka. Joo. No. Miten sinä laitaa silakka ruokalle? Miten sinä laitaa? Erilaisissa muodoissa. Maustekalaa ja suolasilakkaa, suutarinlohta, tilliä, valkosipulia, sinappia, suutarinlohta. Onko se vaikea löytää kalat tänään tai onko se vaikeampi kuin 30 vuotta sitten? Tai? No, se iso homma, pyytää ne kalat ja purkittaa kyllä, että kyllä se iso työ on. Ihan lyhyessä ajassa pitää tehdä siinä 3 viikon aikaa. Dans le port des Inquis, y'a les marins qui vendent du filet de hareng. Dans le port des Inquis. En mer Baltique, voiliers et bateaux de croisière naviguent sur ces eaux. Des bateaux en partance sont à quai. Destination Suède, Estonie, Russie, Allemagne. Bateaux à vapeur à vendre. Allons poser quelques questions à une charmante Helsinkienne. Eli kalat tulee Itämereltä ja niitä on pyydystetty täältä Suomesta. Ja jos nyt pitäisi kertoa tässä, että miten niitä syödään, niin suosittelen perunoiden kanssa ja ihan leivälläkin käy. Siinä on totta kai jotain sipuleita ja muuta, niin se sopii kumman ihan miten haluaa sen. Ja nykyajassa on erittäin vaikeaa, että ennen oli paljon helpompi olla kalastaja ylipäätänsä, että nyt ei oikein pärjää enää ihan vaan kalastamalla kaloja. Että pitää aina keksiä jotain muita keinoja elää niin sanotusti, että vaihtoehtoja riittää ja niitä kehittyy koko ajan. Ici, on fume le saumon. On retrouve ces stands en face des supermarchés de la ville, été comme hiver. Dégustation de soupe de saumon dans ce bateau. Le hareng à toutes les sauces. Même au curry. Le hareng fumé, d'un fort beau gabarit. Ja sit silakkaa meillä on tänne valmistettu muun muassa tällaista oriental-makusta, mistä tuli tänä vuonna palkintokin. Eli siinä on tällainen thai-tyylisesti maustettu liemi, eli siinä on galangaljuurta, chiliä ja korianteria muun muassa. Ja sitten siinä on pohjana kylmäsavustettua silakkafilettä. Eli se on paljon pehmeämmän makunen, kun se on vähän erilainen kuin yleensä noi silakat noihin säilykkeisiin kypsytetään etikalla. Mutta tässä se on ensin kylmäsavustettu ja sen jälkeen laitettu vasta tuohon mausteliemeen, joten se maku on paljon pehmeämpi. Oikein maukasta. Eli tässä on guppe, meidän oma saaristolaisleipä. Se on omalla reseptillä valmistettua ja myös muotoilu on oma. Se on sellainen perinteinen leipä, jossa on sekä suolaa paljon että myöskin makeutta. Et siinä on siirappia ja maltaita, jotka tekee siitä makeeta. Sopii hyvin. Sen päälle voi laittaa voita tai juustoa, lihaa ja kalan kanssa oikein erinomaisen makune. Une très bonne occasion d'admirer de superbes voiliers. Je vous souhaite bon vent.